Tässä on Selman langaton akullinen kaiutin. Tässä kaiuttimessa äänen suunta on tämä, eli missä on teksti, niin sinne päin tulee ääni. Tän voi asettaa myöskin kyljelleen. Tässä on tämmöiset tassut kyljelleen asentamista varten. Tämän kaiuttimen päällä on käyttökytkimiä. Ensin tässä on tämmöinen auringon kuvake. Siitä muutetaan, että minkälainen väri tässä kaiuttimessa on, tai onko väriä ollenkaan. Sitten tässä on tämmöinen pyörä, josta tehdään lisää tämän kaiuttimen valojen ja värien valitsemiseksi. Sen vieressä on Bluetoothin painike, eli tuosta saa langattoman Bluetooth-yhteyden päälle tai pois. Ja tästä saa myöskin niin sanotun paritustilaan, eli sitten tätä nappia kun painaa, niin se lähtee etsimään uusia laitteita, joita voisi liittää. Sitten on Bass Boost, eli saa vähän möreämmät passot tuosta napista tarvittaessa. Sen jälkeen tulee äänenvoimakkuuden säädin, eli tätä rullaa pyörittämällä voidaan määritellä kuinka lujaa tästä kaiuttimesta ääni kuuluu. Ja sitten on play-nappi, eli voi välillä esimerkiksi nopeasti pysäyttää musiikkia ja taas laittaa se uudelleen pyörimään. Yksi tärkeimmistä napeista on tässä keskellä ja tässä on virtakatkaisija. Tästä pitkä painallus ja tähän syttyy valo. Ja nyt on tää kaiutin käytettävissä. Tää antaa tämmöiset äänimerkit, kun tää on käytettävissä. Kaiuttimen takana on 2 luukkua. Tämän ylemmän luukun takana on kaikki tämän piuhaliitännät. Tähän kaiuttimeen voi liittää 2 mikrofonia, jotka löytyy Selmasta, vasemman ja oikean. Ja ne mikrofoneille on oma voimakkuuden säädin. Sitten tässä on yksittäinen USB-liitin, eli tästä voi antaa virtaa vaikka kännykälle tai tabletille, jota käyttää vaikka musiikin soittamiseen. Tän vieressä olisi nappi, jos näitä kaiuttimia olisi useampi, niin näitä voisi ketjuttaa vierekkäin. Nyt jos tähän kaiuttimeen haluaa piuhalla ääntä, niin täällä on tämmöinen aux-in liitäntä. Ja tuolta löytyy vastaavasti pitkä kaapeli, tämmöinen aux-in piuha. Tätä tarvitaan siis semmoisessa tilanteessa, että Bluetooth ei toimi tai sitä ei voi käyttää tai sitä ei laitteessa ole. Toinen vaihtoehto on se, että jos näyttää tykillä vaikka jotain elokuvaa, niin tämä on hyvä kytkeä tämän tykin ja tämän kaiuttimen väliin. Tämä kaapeli, niin saa sitten tykistä ne äänet tähän kaiuttimeen. Ja tosiaan 2 mikrofonia löytyy ja näissä on omat katkaisijat näissä mikrofoneissa. Täällä on myöskin tässä kaiuttimessa myöskin tämmöinen aux out lähtö, eli tästä saa toiseen erimerkkiseen kaiuttimeen myöskin äänen. Ja koska tässä kaiuttimessa on akku, tätä joutuu sitten joskus myös lataamaan, niin täällä löytyy toinen suojatulppa, jossa on ihan tavallinen verkkovirtaliite.